Tasan 50 vuotta sitten, huhtikuussa 1970, Suomen hallitus vahvisti ilmavoimien uuden hävittäjälentokoneen tilauksen. Suomelle tilattiin Ruotsista 12 kappaletta Saab 35 Draken torjuntahävittäjää palvelemaan neuvostoliittolaisten MiG-21 hävittäjälentokoneiden rinnalle. Amerikkalaisella ohjuksella varustetun Saab Draken hävittäjäkoneen hankinnan myötä ilmavoimilla oli siis ensilinjan torjuntahävittäjä rautaesiripun molemmilta puolilta, mikä oli ainutlaatuista kylmän sodan Euroopassa. Saab Draken torjuntahävittäjän kehitys alkoi jo vuonna 1949. Ydinasehyökkäysten pelossa haluttiin kehittää nopea ja nousukykyinen hävittäjä, joka kykeni torjumaan korkealla lentäviä pommikoneita. Draken hävittäjän tunnistaa omaleimaisesta kaksoisdeltasiipimuodosta ja sen nimi merkitsee leijaa tai lohikäärmettä. Saab Draken lensi ensilentonsa vuonna 1955 ja otettiin käyttöön keväällä 1960. Drakeneita valmistettiin kaikkiaan yhteensä yli 600 kappaletta. Suomalaiset tutustuivat Saab Drakeniin jo 60-luvun alussa. Tuolloin ilmavoimille päädyttiin kuitenkin tilaamaan Neuvostoliitosta MiG-21 hävittäjiä, jotka oli myöskin vasta otettu käyttöön valmistusmaassaan. Hävittäjäkalustoa piti kuitenkin täydentää saman vuosikymmenen lopulla, ja tällöin päädyttiin suoraan ruotsalaishävittäjään. Puolueeton Ruotsi nähtiin turvallisena kauppakumppanina. Kaikkiaan ilmavoimille tilattiin 48 Draken-hävittäjää, jotka saivat Suomessa tunnuksen DK ja lempinimen Rysky. Drakenit palvelivat ilmavoimilla 70-luvulta 90-luvulle saakka. Tutkajärjestelmällä varustetut Saab Draken-hävittäjät olivat Suomen ilmavoimien ensimmäisiä hävittäjiä, jotka kykenivät joka sään torjuntaan. Ilmavoimien lentäjille tarjottiin Ruotsissa myös monipuolista ilmataistelukoulutusta. Länsimaisten ja Itäblokin hävittäjän yhteiskäytössä oli tiettyjä jännitteitä, etenkin alkuaikoina. Koneiden keskinäinen vertailu oli ehdottoman kiellettyä, eikä koneita saanut säilyttää edes samassa lentokonehallissa. Saab Draken oli luotettava ja suorituskykyinen hävittäjä, mutta vaatima niin lentäjille kuin tekniselle henkilökunnallekin.